varmaan Panu Vermäki arpusluontopalvelu toista. Tässä tehdään Enäpäin jalkapallostadionin suunnitteluprojektia. Ollaan tekemään nyt linnustoselvitystä, muuttolintuja keväällä ja sitten tästä jatkuu nyt pesimälinnustoselvitykset ja sitten syksyllä jatketaan vielä syysmuuton seurantaa. Katsotaan niitä ehtoja, millä tavalla toi hanke on toteutettavissa. Muuttolinnustoselvitys on suht yksinkertaista toteuttaa, että katsotaan sieltä alueelta mahdollisimman hyvä tarkkailupaikka, mistä nyt näkyy. Tietysti keväällä pääsääntöisesti katsotaan etelää kohti tai eteläisiä ilmansuuntia. Katsotaan semmoinen paikka, mistä nähdään mahdollisimman pitkälle ja nähdään kuitenkin mahdollisimman laajasti myöskin se varsinainen suunnittelualue. Ja tässä paikassa on kauhean hyvä tämä maisemamäki tässä suunnittelualueen vieressä. En olisi pystynyt seuraamaan samaan aikaan hyvinkin eteläsuunnasta tulevaa muuttoa. Plus sitten jalkapallostadionin suunniteltua aluetta. Hyvin niin täsmällisesti pystynyt tekemään jotain muuttoseurantaa siinä mielessä. Tämä kevät on ollut omalla tavallaan aika haastava, koska lämpötilat on pysynyt hyvin alhaisena hyvin pitkään, minkä takia toi muutto on venunut ja vanunut. Tavallisesti muuttoa tulee aika selvä huippu. Ja sitä voidaan ajallisesti painottaa sitä seurantaa sen huipuläheisyyteen, mutta tänä vuonna on ollut vähän toisenlaisessa tilanteessa, että se muutto alkoi kyllä hyvissä ajoin. Maaliskuussa oli jo semmoinen lämmin jakso, jolloin se käynnistyi, mutta sitten oikeastaan vasta toukokuun alkupuolella muuttoa oli pikkasen enemmän, niin sitten se on kuitenkin jatkunut tämän toukokuun loppupuolelle asti. Semmoisena tasaisena, ei mitään kauhean huipukkaana, mutta kuitenkin. No kevätmuutto tällä alueella, kun äkkiseltään arvioiden, on aika vaimea. Ja tässähän on tuosta länsipuolelta, merenpuolelta, on mennyt huomattavan paljonkin hanhia. Sitten menee laulujoutsenia, kurkia, mutta sillä tavalla, että ne aika niukasti menee lintuja tästä suunnittelualueen yli. Ja se varmaan pitää ihan oikeastikin paikkansa, että pääsääntöisesti noiden pohjoisten lintujen Ouluseudun muuttoreitit menee rantaviivaan pitkiä, ne ei juuri sisämaahan tule. Ne ehkä seuraa sitten sisämaan suuntaan noita jokia. Ja tässäkin on kyllä huomannut sen, että osa linnuista kääntyy sitten tuossa suunnittelualueen pohjoispuolella. Ja ne lähtee sitten lentämään Oulujokea pitkin sisämaahan. Mut varsinaisesti tässä kohtaa toi muutto menee selvästi tuosta länsipuolelta. Ihan ikään mitään suurharvinaisuuksia tässä ei ole ollut. Sepelä rastaat oli semmoinen mun oma iso innostuksen aihe. Lapissa pesivä lintu, jota tuli sitten parina aamuna räkätti rastaiden mukana ja ne jopa ruokaili tuossa jalkapallokentällä. Pienehkö joukko, mutta joka tapauksessa samalla sitten kertavasta räkki. Niitä on näkynyt tässä kevään aikaan suht paljon. Siinäpä ne oikeastaan on sitten yleisesti ottaen näissä linnustoseurannossa aina katsotaan noita petolintuja. Merikotkaa tietysti aina kauhean kiva nähdä. Merikotka nyt nykyisellään nyt ei ole niin kauhean kummallinen laji. Mutta täällä on nyt päässyt niin kuitenkin näkemään tuossa meren puolella. Ei niitä toki tässä suunnittelualueella näe. Mutta tuosta länsipuolelta niitä on lentänyt jokusia, jokunen piekana. Ja tämän tyyppisiä otuksia. Jotka nyt on ihan on näkemisen arvoisia. Mutta ei ne juuri tähän suunnitelmaan kyllä vaikuta. No pääsääntöisesti tässä linnut, jos ne tähän pysähtyy ruokailemaan, niin ne vaikuttaa välttävän tätä alueen itäpäätyä, missä on tuo kuplahalli ja sitä lähintä ja jalkapallokenttää. Ja silloin heti alussa
kun se alkoi käymään ruokailemassa rastaat lähinnä, niin ne oli tuolla hyvin, hyvin tiukasti tämän alueen länsipäässä. Ja aika lailla poissa näistä jalkapallokentiltä, mutta sitten kun kevät meni pidemmälle, ne siirtyi tuohon toiselle jalkapallokentälle. Mutta edelleen tämä kuplahalle puoleen ne päätyy on ollut kyllä hyvin hiljainen. Niitä ei siinä ollut juuri mitään. Joku neräkätti rastas siinä ollut ja punakylki rastas. Joku meriharakka. Mutta siihen se on sitten jäänyt. Ja kyllä ne selvästi tuo länsipäässä. Sinne se painottuu se ruokailualue, mitä tässä on. No kevät muuton osalta tästä voisi sanoa, että tietenkään itse näitä asioita ole missään kohtaa päättämässä, mutta näkisin aika omituisena, jos linnusto asettaisi jotakin rajoitteita tämän alueen kehittämiselle. Alun perin tässä oli yksi semmoinen pääajatus, että tämä on tuon läheisen natura-alueen naurulokkien kevätaikainen ruokailupaikka. Ja sen tyyppisestä ei saatu kyllä mitään näyttöä. Joku ne naurulokki tuossa kävi kevään aikana syömässä. Naurulokkeja sinänsä näkyy kyllä ihan paljonkin, mutta ei varsinaisesti tämän alueen sisällä eikä ainakaan tuossa kentällä syömässä. Et en mä näe äkkiseltään tässä tuon suunnittelun edistämiseksi niin mitään esteitä tuon linnusto osalta. Kuten sanottu, tässä on vielä pesimälinnusto selvitys, joka käynnistyy nyt tällä viikolla. Ja sitten täällä syksyllä vielä katsoo syysmuuttoa, että onko se syysmuuton tilanne sama tyyppinen kuin kevätmuutto. Pesimälintukartoitus tehdään tämmöisellä alueella, joka on hyvin rajattu, suht pieni, niin kartoituslaskennalla, missä siis silloin auringon nousun aikoihin kävellään se alue niin, että suurin piirtein nyt 100 metrin sisälle tai 100 metrin kauemmas ei ristiin rastiin menevät reitit toisistaan nousu. Ja paitsi kuunnellaan lintuja, niin myöskin sitten kiikaroidaan lintuja ja katsotaan, että mitä lintuja pesii, missä ne pesät on. Ja se on sinänsä niin kuin simppeliä, mutta tietenkin se vaatii sitten niin kuin suht vankkaa lajituntemusta. Paitsi että pitää tuntea lintujen ulkoiset tuntomerkit, niin sitten myöskin äänet. Ja silloin sitten vaan kuljetaan se alue läpi mahdollisimman tarkasti ja merkataan kaikki pesimälinnustohavainnot. Ja siinä tietysti osatekijä on se, että täällähän on sitten vielä muuttolintujakin jälkeen tässä alkuvaiheessa. Ne pitää pystyä erottamaan sitten siinä havaintoaineistosta, sitten varsinaisesta pesimälinnustosta. Ja tietenkin niiden lintujen käyttäytyminen antaa siihen viitteitä, mutta sitten tulee mahdollisesti myöskin lintuja, jotka tunnetusti ei pesi koko Oulun seudulla, että ne on sitten pohjoisia lintuja. Mutta ei se niin kuin menetelmänähän se on vähän samaa tapaa kuin tämä muuttoseurantakin, niin hyvin simppeliä. Syysmuuton kohdalla täytyy aina katsoa vähän se, että miten se kesä menee ja minkämoisissa aikataulussa ollaan. Laskennallisesti se on yleisesti ottaen niin, että elokuun noin viimeisellä viikolla seuranta aloitetaan ja sitten jatketaan sitten vähintään lokakuun loppuun. Ja mutta missään nimessä ei joulukuulasta tarvitse Oulun seudulla mennä. Siinä vaiheessa täytyy kyllä kaikki muuttavat linnut tai muuttavat yksilöt häipyneet. Et se on varmasti sinne lokakuun loppuun, mihin se syysmuutoseuranta päättyy sitten. Se on semmoinen sama tyyppinen jakso, kun tässäkin nyt ollaan 2 kuukautta tehty. Niin tehdään sitten 2 kuukautta elokuun lopusta eteenpäin. Mun kesä jatkuu tästä nyt hyvin silleen vaihtelevissa merkeissä. Mä siirryn nyt tuossa pikkuhiljaa Kiimingin kautta Tornioon tekemään hyönteishommia. Ja on tuossa
toki sitten tuossa eteläpuolellakin lohta ja yläkäyntejä ja sitten on vähän Kainuussakin selvityskäyntejä erinäköisille toimijoille, mutta lähinnä hyönteishommia.